Minä olen Veijola Mikael, Arinon S-päällikkövalmennettava. S-päällikkövalmennuksessa päästään opiskelemaan näitä esihenkilötehtäviä ja syventämään vähän sitä omaa ammattitaitoa. Se on osuuskauppojen yhteinen, niin siinä pääsee tutustumaan muiden osuuskauppojen S-päällikkövalmennettaviin, verkostoitumaan vähän sitä kautta. Siitä palkka maksetaan ja siinä saa ihan vakituisen työsopparin ja senkin puolesta oikein hyvä. Mä hakkiin tähän S-päällikkövalmennukseen, koska olen kiinnostunut tästä alasta ja pidän siitä ja olen jo pitempään haaveillut siitä, että pääsisi joskus niihin esihenkilötehtäviin. Ja tää tuntui silleen loogiselta seuraavalta askeleelta omalla uralla. Silloin kun sai sen viimeisen puhelun siitä, että pääsin valmennukseen, niin kyllähän siitä niin riemu repeisi, että ihan mahtava fiilishän tuo oli. Että tässä koulutuksessa tietenkin pitää olla valmis haastamaan itseään, ottamaan vastuuta asioissa ja pitää haluta johtaa ihmisiä. Että sitähän tää sitten pitemmän päälle on. Olen päässyt tässä S-päällikkövalmennuksen aikana käväseen useammassa eri yksikössä, eri S-marketeissa ja sitten muutamassa saleessa. Sitten on päässyt ottaa sitä vetovastuutakin, että on ollut päälliköiden loma-ajan tuurauksia. Ja sitten noissa lähijaksoissa niin on päässyt tutustumaan ihmisiin ja ollaan kierretty aika lailla ympäri Suomea, niin on päässyt näkemään paljon mielenkiintoisia paikkojakin verkostoitumaan. Mä suosittelisin tätä valmennusta kaikille, joita se vaan kiinnostaa ja joilla on halu kehittyä ja lähteä sitä omaa esihenkilöuraa rakentamaan.